Keskustellaanko museokonista ja mun uudesta koodista ja siitä, että museo kun tuli vähän nopeasti ja mä en kerennyt valitsee mitä tää se nyt on. Joo, keskustellaan vaan. No niin, eli tällaisessa koodissa tauluja, mahdollisesti ruusuja, ehkä laitan ehkä en, ehkä kynsikkäät ehkä en tiedä. Niin huomenna, jos spottaatte tämän näköisen hevon juoksemassa siellä pitkin poikin fabriikkia, niin tulkaa vaan sanoa moi. Ajattelin istuu luennoilla koko päivän ja sitten ehkä näette, mutta ehkä ette. Taidekujalle ainakin yritä. Semmonen. Onko hyvä? Kiva, jos on hyvä. Tosi hieno filtteri taas. Miksi minä ikinä voin vaan näyttää itseltä? No en tiedä. Nämä filterit on tehty näyttämään multa. Ja mikä tää nyt taas oli? Museokon outfit reveal! No niin, tervetuloa sellaiseen kuin Museokoniin. Täällä Tampereella tapahtuu. Olemme parhaillaan Vapriikissa. Museokon on alkanut 10:00. Kello on nyt 1:00. Me juuri tulimme paikalle. Tässä näette vähän sneak peekia minun koordista. Näitte jo eilen sitä. Ja sitten mennään tästä eteenpäin ja katsotaan mikä meininki. Naulakot ainakin ovat ihan täynnä. Minä olen taas tänään lyhyt, ei auta. Ei auta mitään. Minulla on tässä etsin yhtä ihmistä ihan ensimmäisenä. Sitten haluan suunnata taidekujalle, mutta porukkaa on saapunut. Varmaan osa jo lähdössä syömäänkin. Naulakoilla on kova meininki. Ja minä etsin tuttuja ja kavereita täältä näin. Katsotaan löydänkö sitten heitä. Attekin on parkkeeramassa autoa. Muistatte varmaan tuon Olipa kerran näyttelyn, satunäyttelyn. Jos ette ole käynyt, suosittelen käymään. Ja jos haluatte nähdä millaista oli, niin minulla on siitä blogi ja video yhdessä Tampereen lolitojen kanssa, joilla muuten on oma Instagram-tilinsä, ellette tienneet. Tässä on tämä kahvila, jossa silloin syötiin. Varmaan mennään tänäänkin. Ja sitten ollaankin jo tästä käännytty kulman ympäri kohti taidekujaa, joka on tuolla tuon linja-auton takana. Mennään katsomaan sitä ihan kohta. Täällä ollaan nyt sitten ja mennään taidekujalle, eikös vaan? Kyllä, minun ei ole pakko pitää tätä kupua koko päivää päässä. Ei siellä niin kylmäkään ollut, kunhan nyt on söpö. Siinä kaikki. No niin, katsotaanpa sitten mitä meille on tänne siunaantunut. Tästä alkaa Museokonin, eli mikä museoks? Museoks taidekuja. Ensinnäkin tämä nähtiin Vammalassa, sitten nähtiin Shumikonissa, sitten nähtiin Merikonissa. Taas tämä täällä, hienoa. Sinä olet aktiivinen ja ahkera ja me olemme kovin ylpeitä sinun konin kiertämisestäsi. Minä olen taas vähän lyhyenpuoleinen, joten minä en lupaa mitään, että näen. Luulin tätä jo värin puolesta. Tiina Talvikiksi ei ollutkaan. Tässä on hyvin pitkä kuja saatu taas aikaiseksi. Katsotaan, mitä me onnistutaan teille näyttämään. Siellä on aivan ihania tällaisia näin. Siinä on. Tämä ei ole Vidas Crochet, tämä on Nellidois Crochet Instagramissa. Tulkaahan tutustumaan siihen. Tässä on myös 5 € kori. Aivan sulonen. Pitää katsoa kohta lisää. Jos meillä tulee vielä tarvemmasta, mä kannan pelkästään. Olemme täällä toisessa crochet-pöydässä, tehtiin näistä tällaisista, tällä tapaa tehdyistä juttua tuolla Kipeekonissa. Ja nyt meillä sinulla on ihana sprautti päässä. Kerro vähän minulle itsestäsi ja siitä, mitä teet ja oletko kauan tehnyt? Minä olen Nelli, virkkaan pehmolevujana on tämän vuoden huhtikuussa. Sinäkin olet ihan uusi, kaikki vaude! Joo, ja ihan pääsääntöisesti omaksi iloksi, mutta kiva näitä on. Ja meidän iloksi! Olemme tehneet tässä hankintoja. Nämä ovat jäätelöpallo, mustekalo ja pastelliväreissä ja minä en kestä mitään. Otapa sinä kämmenille. Sinä, katsokaa, ne on noin tuollaisia. Ai että! Ne on nyt hankittu ja sitten meillä onkin totinen työ tässä ennen kuin koni loppuu, niin miettiä, että tuleeko täältä jotain muuta. Tuossa näette nämä. Menette tuota Instagramia nyt seuraamaan. Kipi jo, koska täällähän on teidän sammakot ja teidän pikkuvalaat ja teidän pikkusienet. Ja koska minun ääneni alkaa kohta kimittää innostuksesta, minä siirryn tästä poispäin. Mutta onhan tämä nyt täydellinen. Kiitos!
Nyt meillä jäi pari tonne välistä, mutta jatketaan. Hypitään sitä mukaan, kun päästään, jotta näette mahdollisimman kaikki. Täällä ei ole mikään maailman paras valo, mutta yritetään. Katsokaapas, kun täällä on uneton kuu. Hei, hyvää syntymäpäivää! Täällä toisetkin jo osallistuu. Tiina Talvikkikin on täällä. Nämä olivat yhdessä Hellokonissa. Ja sitten monessa muussakin tapahtumassa on heitä tavattu, mutta nyt mulla on spesiaali asia. Tämä on se, joka on suunnitellut. Ne kuvitellaan Storeen T-paidat, joita näytin teille justiin Kipekonissa. Todellakin. Meillä on T-paidat mennyt erittäin hyvin. Esimerkiksi kuuluisaa Nurse-paitaa on nyt kolmas kierros menossa. Aivan loistavaa. Että on erittäin onnekkaassa. Olen todella kiitollinen ja onnellinen kaikista myynneistä ja on tosi iloinen, että mun paitoja on tuettu. Oikein, eikä ihmekään. Nehän mitä kasviväreillä värjätty, ja onko 140 oli suurin rinnanympärys? Ja oliko 160? 160? Se oli joku yli kuitenkin loistava. Mä olen tosi iloinen, että mun ensimmäinen taidekujavuosi on mennyt hyvin ja että mun paidat on mennyt hyvin. Että mä oon tosi kiitollinen kaikille jo tälleen. Loistavaa. Mä voin sanoa näin, että kiitän kaikki, jos tietävät mistä puhutaan. Niin. Kyllä, me ollaan kiitollisia sinusta, koska nyt tämä, täältä kuuluu taas, täältä me ollaan kuule, katsokaa mitä ihanuuksia täällä on ja katsokaa miten Lolita spesifiä tämä on myöskin. Ei ole pelkkä Lolita myyjä, mutta täältä löytyy joka tyyliin ja lähtöön aivan ihanaa printtiä. Tämä vuosi etenkin ollut hyvin Lolita painotteinen vuosi mulla opiskella ja mä oon tosi iloinen, että Lolitat ovat hyväksyneet, vaikka en itse ole päätyylinen harrastaja, mutta olen ihaileva henkilö sen suhteen. Kyllähän meille kuule kelpaa. Ja täällä nyt museokonissa. Olikos taidekujalle? Oli ilmanen sisäänpääsy, eikö se ollutkin? Aivan ilmanen sisäänpääsy on ollut. Kyllä. Kyllä, taidekujalle pääset nyt tänään heti. Tule katsomaan ja sitten tämä kaikki voi olla sinun. Samoin kuin tämä kaikki voi olla sinun. Hän ujostelee. Ihanaa. Tämä kaikki voi olla sinun, kun tulet tänne Tampereelle. Museokonin Vapriikista löytyy. Näillä on sellainen energia vielä ja kello on sentään jo yksi päivällä. Oispa kahvia. Energiaa, tässä vaan esitetään virteitä. Minä täällä lyhyen läntänä yhä edelleen. Tuolla muutama pöytä nyt näkyy. Ja tässä on näitä lisää. Tässä ei juuri tällä hetkellä onneksi ole ketään, niin voin nämä läpi kävellä. Toisella puolella tilanne onkin sitten sellainen, että en ehkä tunge. Olen jatkanut tuosta Tiina Talvikin ja Unettoman kuun pöydältä eteenpäin. Mutta otetaan tämä puoli, mihin nyt mahtuu. Meillä on Pink Laser Cat tässä. Ja sitten meillä on tässä tällaista kaikkea. Korupuolta on nyt paljon, olen huomannut. Ihmiset ovat, on muutakin kuin printtejä, siis kun yleensä printit ja tarrat ovat sellaisia, niin nyt on charmien lisäksi, siis tuollaisten niin kuin, avaimenperien ja sellaisten. Tässä näet esimerkiksi, yleensä on niin kuin tätä sorttia ja tarroja, niin kuin tässä näkyy, mutta nyt on koruja ihan paljon. Et en tiedä, että onko Lolita-inspiraatio iskenyt ihmisiin, koska me Lolitathan haluamme aina laittaa ehdottomasti kaiken joko päähän tai pukuun tai jonnekin. Ai että miten ihana kuole, miten ihana tuo on tuo kisuli. Ah, ihana kisuli. Menen kuvaamaan sitä pöytää sitten myöhemmin. Niin, onko Lolita-inspiraatio sitten iskenyt? Tässä on Suomen hopeanuolifanit ry. Ettekö te olleet pitämässä justiin tuolla Kipekonissa? Oli minusta Kingaroom. Oliko se te vai oliko se joku toinen seura? No niin. Eri tyypit. Kyllä. Tämä oli, en päässyt itse sinne, mutta Kipekonissa oli näillä ihan omaa huone ja sinne sai mennä miittaamaan ja muistaakseni piirtämään ja askartelemaan. Että sellaistakin Suomesta sitten löytyy. Tässä saattaa olla Saikunkin töitä. Minun koulukaverini Saikku näihin joskus piirtelee. Hän on sarjakuvataiteilija. On muistaakseni tämän seuran jäsen. Tosin saatan sekoittaa, minulla ei ole varmaa tietoa mistään, että montako näitä seuroja on ja muuta. Täällähän Vapriikissa sitten museoihin pääsee, jos on maksanut tuon pääsymaksun. Meillä tuossa näkyy, museokortilla pääsee. Ja sitten on tämä hieno sininen, jonka kanssa minun itse asiassa täytyy ottaa asukuvat. Tadaa, otan asukuvat tuon kanssa kohta. Ja sitten me jatketaan toiseen suuntaan ja yritetään vielä muistaa, että mikä on näyttämättä. Tätä puolta nyt enemmän näkyy. Ihmiset ilmeisesti menevät laidasta laitaan. Tiedätkö?
upeat ruusukoristelut täällä ja lentokoneet. Fabrikki on hyvin hieno paikka tällaisille tapahtumille. Ja siellä Attekin on löytänyt paikkansa. Näette hänet tuolla kaltereiden takana. On täällä ihanaa. Tosi kaunista mun täytyy sanoa. Olen ihan tunnelmassa suorastaan. Ai että. Konissa näyttää tältä. Tervetuloa museokoniin. Vielä ehitte. Hetken aikaa jatkuu. Täällä pääsee olemaan oman steampunk-laivansa piraattikapteeni. Se oli pelottava. Täällä on kisuja, ihania kisuja. Upea. Tämä inspiroi minuakin laittamaan kissamekon huomenna. Pyörähdä vähän. Ai että, miten hieno. Hieno kissaprintti. Siinäkin on kisuja. Olen spotannut. Ilmeisesti Tampereella on miitti. Tampereen Lolita-miitti. Hienoa museokonissa. Tässä on miljoona muutakin Lolitaa tässä soppailla. Minäkin olin tällä pöydällä soppailemassa. Tämä on se ponipöytä, mistä kaikki aina ostavat. Niin en ihmettele, koska koko Tampere oli tässä ja minäkin olen nyt matkalla siihen tekemään sitten ostoksia täältä näin. Sinä löysit jotain, löysitkö? Löysit. Tällainen. Sellainen on sinun. Minä aion hankkia tästä tällaisen ja ehdottomasti myös tuollaisen. Ja sitten harkitsen vielä ponipostikortteja, kun täällä niitä on. Ja kaikki näitä aina ostaa ja minä en ole ostanut vielä yhtään. Nyt on minun aikani tehdä. Jei. Tässä on tämä, mistä tehtiin äsken ostoksia. Siinä on tällaisia poneja ja muuta mukavaa. Olemme poistumassa konista. Minun lempiheppaseni, minä niin tykkään tuon kanssa poseerata. Yhyy, miksi se on laitettu aidan taakse. On sillä sentään ruuat tuolla vähän vihreät, tannanna. Ja sitten tuolta löytyisi Len Liekki-kanavalta tällainen. Itse julistetusti nörttikuoron keikka, laulavat kai pelimusiikkia ja sellaisia omina sovituksinaan. Varmasti hieno, siellä on yksi Tampereen Lolitoissakin jäsenenä, eli häntä menossa katsomaan. Sinun tuotteet sitten, minkäs tyyppistä sinä pääsääntöisesti sitten taiteilit? Ollaan tämmöistä originaalitaidetta, tätä on kuvattu vähän cyberpunkumaiseksi. Please kertoko, että musiikki kuuluu teille. Se on niin upea täällä Kivimuseossa. Tässäpä olisi sitten nämä museokonin tuliaiset. Tämän lisäksi on yksi mekko, minkä vaihdoin kaverin kaa päikseen. Mutta Uneton kuu ja E.K. Middlehouse on tässä näin artisteina sitten. Unohdin ostaa itselleni. Annoin synttärilahjaksi sen toisen tarran, jonka ostin ja unohdin ostaa itsellenikin. Oho, täytyy jossain kohtaa korjata tämä. Ja sitten nämä pillerit tuli kylläkin.
Vitsit kiertoon Lolita Kirppikseltä sunnuntaina eikä lauantaina museokonista, mutta ne sovi niin hyvin yhteen tuon haulin kanssa, että ne on nyt siinä. Kiva museokon oli kaiken kaikkiaan, tykkäsin kovasti.